Terve terve kaikille, tällä kertaa meillä olisi Te päätät Classit, minä pelaan osa 3 ja tällä kertaa meillä olisi GSG ja tarkoituksena oli, että yritän voittaa FFA GSGllä ja tätä peliä on jo menty, mä soitin sitä ne äsken, mä ajattelin silleen, että mä saattaisin hyvässäkään ehkä vielä voittaakin tää. Täällä oli 19 tappaa menty, kun mä joinasin tänne, että aika paljon. Mutta mulla on silti ihan, mä uskon, että mulla on hyvät mahdollisuudet, että mä voisin vielä voittaa tän. Koska nää ei oo hirveen iso levusi. Eikä vaikuta silleen hirveen kokeneelta pelaajilta. Ja ne itse, jotka ei tiennyt, niin GSG:hän on periaatteessa tässä pelissä periaatteessa sniperin veroinen, että täällä pystyy ampumaan hyvinkin kauas. Ja tappaa kahdesta niin kuin silleen tosi kauaskin. Ja yhdestä sitten kun osuu päähän. Ja meillä on tällä hetkellä myös 6-0 yllättävästi tällä pyssyllä. Ja vielä F-pass, noni, siihen loppui se meidän hairstrik. Okei, nyt pitäisi ruveta vähän rushimaan ja pelaamaan aggressiivisemmin, että jos me halutaan vielä voittaakin tää peli, tai yrittäis voittaa. Mä pahoittelen ihan kauheasta mikin laadusta, koska niinku mä oon sanonut mun kommentaarissa, mä hukkasin pehmusta ja mä tuun nostamaan uuden mikin, mutta en ihan vielä. Niin äänenlaatu saattaa olla aika kauhea. Ja jos mun hengitys kuuluu, mä laitan peliä niin vähän lujemmalle ja mä pahoittelen siitä, jos se ääni on sellaista pätkivää tai niinku huonolaatusta, niin mä pahoittelen siitä ihan hirveesti. Ja mä sain 3500 tilaajaa tossa eilen täyteen. Niin mä tuun tekemään room setupi, mutta en ihan vielä. Mun huone on nyt niin hemmetin likanen, että mä periaatteessa en halua nyt näyttää, että se on vaan niin likanen tällä hetkellä. Mä en oo siivonnut täällä. Nyt meillä oli asuntoesittelyitä, mutta meidän asunto saatiin nyt myytyä. Ja sitten mun on pakko siivottaa tässä jossain kohtaa, kun me mennään vuokralle vähäksi aikaa tohon johki. Kun ei ole vielä se meidän rakennettu talo vielä valmiina, niin senpä takia mun pitää siivotakin täällä. Ja 13-2 täällä GSG:llä. Mä joinasin, kun oli 19 tappoa. Mä olisin vaikka voinut lyödä vetoa, että jos taisi ollut nollasta, mä olisin voittanut tämän pelin. Että toivottavasti piditte, muistakaa ehdottaa niitä classy setupin juttuja. Ja me nähdään sitten ensi osassa, eiks vaan?